Ja me ollaan täällä keskustelemassa Sturin kanssa vähän isoista asioista, eli siitä, minkä takia tämä suomalainen yhteiskunta on niin hyvä. Minä väitän, että se johtuu siitä, että suomalainen projekti on perustunut siihen, että on panostettu koulutukseen. Koulutukseen ja siihen, että ollaan voitu tehdä asioita, joita on voitu sitten myydä ulkomaille. Ja nyt mä ajattelin kysynyt Sturelta, että miten Sture näkee, miten tärkeä asia tämä koulutus on Euroopalle. No, EU-vaaleissa koulutus on tärkeä, Horizon, tutkimusohjelmat, Erasmus, liikkuvuusohjelmat. Ja vaikka Euroopan unionilla ei ole kaikkeen koulutukseen oikeus puuttua, niin silti voi kaikkien 27-28 jäsenmaan kautta ja rakennerahastojen kautta työntää rahaa osaamisen kehittämiseen. Ja se on kyllä eurooppalainen hanke, että osaava Eurooppa on myös menestyvä Eurooppa. Sen takia Suomi pitää olla siinä vahvasti mukana. Varmaan jokainen tietää, että perussuomalaiset eivät niin kauhean innossa ole EU-korruptiosta ja sen kaikenlaista sairaista rakenteista, mutta tämä koulutus on sellainen asia, joka kyllä sopii meille. Ja koulutusta siihen kannattaa panostaa. Ja nyt niin kuin Sture sanoo, tilanne on niin, että Suomen viranomaiset ja Suomen hallitus tietysti hoitaa tämän suomalaisen koulutuksen rahoituksen. Mutta siitä yhteisestä kermapotista, joka sinne eurokraateille menee, niin kannattaa ottaa iso siivu myös meille suomalaisille, vai mitä? No sanoisin näin, että kuten sanoin, Euroopan unioni ja Euroopan maat menestyy vain osaamisen kautta. Ja kyllä voi olla myös eurooppalaisia hankkeita, jotka liittyy osaamiseen ja koulutukseen, koska kuten sanoin, niin nämä rakennerahastorahat, jotka myös tulee Suomeen, niitä voi käyttää myös osaamisen kehittämiseen ja sen tyyppisiin hankkeisiin, vaikka laittaa sen tyyppistä rahaa esimerkiksi ammattikorkeakouluihin. Se ei ole kielletty. Sitä vaan ei hirveästi tehdä. No sitten kolmas kysymys on, että useat teistä on opettajia, te olette tärkeitä kansankynttilöitä ja viette omilla paikkakunnillenne tätä tärkeää asiaa eteenpäin. Mitä EU ja Akava, mitä ne vois antaa esimerkiksi tavallisen opettajan ihan tämmöiseen ikään kuin ammatillisen kouluttamiseen siinä työn ohessa? Mitä asioita voitaisiin tehdä? No nyt on niin, että on koulutusalue 2025 niminen hanke Euroopan unionissa, jossa on sellaisia hankkeita ja rahoitusta, joka liittyy opettajien täydennyskoulutukseen, jatkokoulutukseen. Ja sitten Erasmus koskee myös opettajia, eli tekisi todella hyvää, että suomalaiset opettajat kävisi jossain vaihdossa muissa Euroopan maissa ja toisi uutta ajatusta Suomeen. Kuten huomaatte, Sture on tässä asiassa miltei perussuomalainen, ja tässä olen hänelle kohta antamassa varmasti jäsenhakemuskaavaketta, mutta ennen kaikkea on tosi tärkeää, että te Akavan ihmiset, kaikki opettajat, kaikki mahdolliset ihmiset, jotka on tietotyöläisiä, niin kuin minä olen. Olen Helsingin yliopistossa töissä ja teen sitä työtä, niin kaikki äänestää vaaleissa. Ja ennen kaikkea osoittaa tällä äänellä sen, että me halutaan parempaa EU-ta. Ei sitä korruptio-EU-ta, vaan parempaa EU-ta, vai mitä? Joo, ei, kyllähän Euroopan unionin rauhanhanke ja rahat ja kaikki tarmo pitäisi mennä siihen, että saadaan osaavampi, kilpailukykyisempi ja parempi Euroopan unioni kaikille.